Moi, mä oon Pia ja tää on Luotoksen neule podcast. Tervetuloa mukaan kaikille ja toivottavasti viihdytte mun seurassa. Näissä mun äänijaksoissa mä pohdiskelen erilaisia neuleharrastuksen ilmiöitä ja asioita niin kun liittyen käsillä tekemiseen ja luovuuteen myös. Nää on erilaisia jaksoja kuin noin mun tavalliset videomuotoiset podcastit, joissa mä esittelen mun valmistuneita ja työn alla olevia projekteja. Sisältövaroitukset tällä kertaa on aika lyhyet ja ne liittyy lyhyesti harrastamisen pakkoon ja on melko lieviä mainintoja, enemmän sillain kuin rivien välissä. Eipä mulla sen kummempaa. Siirrytään kuuntelemaan mun pohdintoja aiheesta. Tän jakson otsikko on Saako harrastuksen lopettaa? Lyhyt vastaus on totta kai ehdottomasti, mikäli haluaa. No niin, kiitos. Se oli tässä. Tää olikin lyhyt jakso. Erittäin lyhyt jakso tällä kertaa. No ei sentään. Tällä kertaa mä pohdin sellaista aihetta, että entäs jos kyllästyy harrastamiseen, ei enää halua vaikka neuloa. Käytetään neulomista tässä esimerkkinä, eli otetaan semmoinen hyvin epätodennäköinen skenaario meille kaikille, että entäs jos ei enää haluakaan neuloa, että onko se ok vaan niin kuin lakata neulomasta. Onko ok lopettaa neuleharrastus kokonaan, jos siitä ei enää saa mitään irti? Ja kyllä tämä vastaus edelleen on, että ehdottomasti harrastukset on vapaaehtoisia. Ja tosiaan käsityöt erityisesti on sellaisia, että ne nähdään hyvin pitkälti hyödyllisinä tai semmoisena asiana, joka menee vähän niin kuin kaiken sivussa. Että aika pitkälti tällainen modernin aikakauden tai modernin ajan tuotos on harrastaa käsitöitä ilman, että se on niin kuin tavallaan niin kuin vapaaehtoisesti, kun aikaisemmin käsitöiden tekeminen on nähty semmoisena velvoitteena tai semmoisena välttämättömyytenä. Mä käyttäisin myös sanaa välttämättömyys. Että on ollut pakko tehdä myös käsitöitä, koska vaikka villasukkia, niin on halvempaa ja helpompaa ja nopeampaa tehdä itse. Saa varmasti oikeanlaisia. Ja niitä ei välttämättä ole myöskään ollut tarjolla valmiina samalla tavalla. Että jos haluaa vaikka villasukat ja koko perheelle ja suvulle pitää saada villasukat jalkaan, niin jonkunhan ne on pakko tehdä. Jolloin niitä on sitten ollut välttämätöntä neuloa jonkun tai joiden kuiden. Ja sitten myös varsinkin ennen vanhaan, mutta edelleen nykyäänkin, niin semmoinen joutenolo on nähty huonona asiana. Elikkä niin sanotusti on semmoinen lyhyt sanonta, että kädet käy, mikä tarkoittaa, että jatkuvasti ihan sama mitä ollaan tekemässä, niin kädet käy. Vaikka juteltaisiin, niin sitten kädet kuitenkin säilyy aktiivisena koko ajan. Tätä näkee, että mä oon tottunut kuulemaan tätä kädet käy termiä työelämässä, jolloin työkavereiden kanssa siinä työn lomassa on ok jutella, kunhan samalla tekee sitä työtä. Ja käsitöiden harrastaminen on semmoista samaa niin kuin työn mentaliteettia ollut varsinkin aikaisemmin. Et nykyään vaikka neulomista pidetään semmoisena niin kuin vapaa-ajan asiana enemmän, semmoisena vapaaehtoisena asiana.
mutta siinä on edelleen paljon sellaista työmentaliteettia kiinni kuitenkin. On ehkä helpompaa ymmärtää tai niin kuin harrastamisen vapaaehtoisuus, kun mietitään jotain sellaista harrastusta, jota mennään tekemään kodin ulkopuolelle, niin kuin vaikka musiikkiopistoa tai ratsastusta tai uintia, mitä tahansa semmoista niin kuin liikuntaa tai muuta vastaavaa ton tyyppistä. Et jos sä menet kodin ulkopuolelle harrastamaan ja et enää halua jatkaa sitä harrastusta, niin sen niin kuin vapaaehtoisuuden sisäistäminen on helpompaa, koska siinä niin kuin se jako semmoiseen harrastusaikaan on selkeämpi. Ja se harrastamisen kokonaisuus on niin kuin selkeämpi, semmoinen niin kuin kuplamaisempi tietyllä tavalla. Ja vaikka ei välttämättä haluaiskaan aina lopettaa koko harrastusta, niin saattaa haluta lakata vai tekemästä esimerkiksi vaikka osaa siitä. Ja sekin on tosi ok. Et jotenkin me saatetaan monesti semmoisessa huumassa ja innostuksessa ajatella, että joku semmoinen nyt tällä hetkellä kivalta tuntuva asia on ikuisesti ja aina tästä eteenpäin läsnä omassa elämässä. Ja se on ihan mahtavaa, jos on sellaisia koko elämän mittaisia harrastuksia tai muita vastaavia. Mutta on myös toisaalta aivan yhtä arvokasta harrastaa jonkun aikaa intensiivisesti jotain. Ja sen jälkeen löytää jokin uusi kohde sille omalle semmoiselle niin kuin tekemisen tarpeelle ja luovuudelle. Mulla on yksi mun sukulaisista sellainen henkilö, että hänellä on aina semmoinen kiintopiste, mutta se kiintopiste aina vaihtuu. Että hän saattaa olla 5 vuotta kiinnostunut jostain tosi intensiivisesti, vaikka valokuvauksesta, ja hän keskittyy siihen valokuvaukseen tosi, tosi syvällisesti. Ja sitten hän löytää jonkun uuden mielenkiintoisen asian ja siirtyy tekemään sitä. Että se ei ole semmoinen yhdessä yössä tapahtuva muutos, vaan pikemminkin semmoinen, siihen tulee semmoinen hetki, jolloin hän tekee molempia niitä asioita yhtä aikaa ja sitten se painotus vaihtuu. Ja sieltä löytyy sitten sellainen taas sen jälkeen, hän joitakin vuosia tekee sitä ja sitten hän löytää sen seuraavan. Ja se on sellainen tietyllä tavalla ehkä semmoinen niin kuin ekspertin lähestymistapa, että keskitytään intensiivisesti yhteen aiheeseen tai asiaan. Opiskellaan siitä, kunnes tuntuu, että nyt minä hallitsen tämän asian. Ja sen jälkeen on valmis henkisesti siirtymään seuraavaan asiaan, jonka voi opiskella ja josta voi oppia paljon. Ja sitten on toisaalta sellaisia niin kuin minä, jotka on ehkä vähän, ja mä luulen, että aika suurin osa on kanssa varmaan tämmöisiä niin kuin semmoisia sekamuotoisia harrastajia, joilla on useita harrastuksia yhtä aikaa, ja osa, ja se painotus vähän vaihtelee, että osasta saattaa olla semmoinen, että niitä vaan huljuttelee pikkasen aina varpailla, käy välillä vähän sillä lailla kastamassa varpaita sinne harrastusaltaaseen, ja sitten niitä ei tarvitse sillä oppia mitenkään mahdottomasti, että vähän pikkasen sinne sotkee niitä jalkojansa, polskuttelee siellä aihepiirissä ja riittää, että se
harrastus jää hyvin pintapuoliseksi. Ja sitten siihen voi palata aina silloin, kun tuntuu siltä, että se kiinnostaa taas niinku riittävästi. Ja sitten on joitakin semmoisia aiheita, joista on erittäin niinku vakavissaan kiinnostunut. Ja niitä haluaa sitten harrastaa sillai enemmän ja se suurin energia niinku siirtyy niihin. Ja sitten voi olla myös semmoisia, jotka niinku tavallaan vie sen semmoisen niinku, vähän kaikkea asenteen niinku vielä pidemmälle, että sitten ei ole semmoista selkeää niinku painotusta siinä harrastamisessa missään kohtaa, että on semmoinen hyvin fluidi, että on kiinnostunut vaan kaikesta ja tekee vähän kaikkea. Ja nämä on mun mielestä kaikki semmoisia hyviä tapoja toteuttaa vapaa-aikaa. Mä tykkään. Mun mielestä se on hauskaa, kuinka monipuolisesti on mahdollista tehdä ja toteuttaa. Ja kyllä mä itsekin sillä lailla huomaan, että mulla on ollut semmoisia harrastuksia, jotka on olleet mulla niin kuin intensiivisesti mukana jonkun aikaa, ja sitten ne on jääneet pois, koska ne ei ole enää ajankohtaisia, tai ne ei ole niin ajankohtaisia, että niiden tilalle on tullut sitten sillai jotain muuta, joka on niin kuin se pääasiallinen kiinnostuksen kohde, ja sitten ne kaikki muut asiat on sitten sillai siellä sivuilla vähän enemmän. Mulla muun muassa oli semmoinen vaihe, että mä kirjoitin ja julkaisin blogia 8 vuotta. Ja sitten siihen sen tiimoilta totta kai sitten niin kuin, opettelin valokuvaamaan ja kaikkea sen tyyppistä. Ja se oli mun mielestä hyvä. Se oli tosi opettavaista. Mä muistan, että mä aloitin blogin nimenomaan sitä varten, että mä halusin opetella sietämään sitä, että joku lukee asioita, joita mä oon kirjoittanut. Että on olemassa se mahdollisuus, että joku lukee mun tuottamaa tekstiä. Ja se oli semmoista siedätyshoitoa tietyllä tavalla, mutta toisaalta myös semmoista, että mä halusin ehdottomasti kirjoittaa sitä semmoisesta aiheesta, joka mua kiinnosti. Ja sit mä harrastin sitä sitten tosiaan sen 8 vuotta. Ja sit mulla loppui mielenkiinto. Mä totesin, että tää ei ole enää mulle ajankohtaista. Ja mä siirryin tekemään sitten seuraavia harrastuksia. Itse asiassa tämä mun seuraava mielenkiintoni oli sitten neulominen. Että vaikka mä olinkin neulonut kuitenkin sillain niin kuin pitkään jo sitä ennenkin, mutta en missään vaiheessa harrastanut neulomista niin vakavissaan tavallaan kuin mitä mä nytten harrastan neulomista. Mä huomaan, että neulomisesta ja kaikesta tästä, mikä mulla niin kuin liittyy neulomiseen, niin on tullut mulle tällä hetkellä se mun pääasiallinen harrastus. Ja se, että se on tällä hetkellä mun pääasiallinen harrastus, niin ei tarkoita, että se on ikuisesti, mutta toistaiseksi. Ja mä huomaan, että mä harrastan neulomista tosi monivivahteisesti. Eli mä neulon, joka on se iso osa siinä, että mä niin kuin neulon totta kai, mutta mä myös neulepodcastaan, mä katson neulepodcasteja, mä käyn neulemiiteissä, mä myös itse rakennan neuleyhteisöä niin kuin osallistumalla yhdistystoimintaan ja mä oon julkaissut neuleohjeita ja niin kuin opetellut kehräämään lankaa, värjäämään lankaa ja kaikkea ton tyyppistä. Mä oikeasti sillain on halunnut niin kun harrastaa neulomista niin monipuolisesti kuin mitenkä neulomista voi harrastaa, mutta tää ei ole ainoa mahdollinen tapa harrastaa neulomista, että neulomista joku yhtä validi tapa harrastaa neulomista on se, että vaan neuloo, että keskittyy vaan siihen neulomiseen ja ei haali siihen sitten mitään semmoisia niin kuin
liepeitä periaatteessa siihen ympärille, että pitää sen niin kuin fokuksen siinä itse tekemisessä. Mutta jossain vaiheessa, jos alkaa tuntua siltä, että ne eri osa-alueet ei tunnukaan enää omalta, niin niistä voi luopua. Se voi tuntua vähän haikealta, mutta toisaalta harrastaminen on vapaaehtoista. Et kuitenkin kyse on vapaa-ajasta ja vapaaehtoisesta toiminnasta. Et mikäli se harrastus ei enää tuo niitä semmoisia positiivisia asioita, joita siltä kaipaisi, niin silloin on tosi ok lopettaa. Ja myös niin kun, tai vaihtaa painotusta. Sekin on mun mielestä tosi niin kun ok, että jos on aikaisemmin harrastanut vaikka hyvin laajasti sen genren sisällä, niin sitten voi karsia niitä ylimääräisiä juttuja pois. Ja uudelleen niin kun fokusoida ne omat voimavarat niin kun toisella tavalla. Tai sitten vaan vaihtaa harrastusta ihan kokonaan. Sekin on täysin niin kuin ok. Me ei kuitenkaan sillai loppupeleissä yleensä tehdä sitä samaa asiaa loputtomasti. Et siinä vaiheessa, kun tuntuu, että nyt mä olen saanut sillai vatsani täydeltä, niin sitten on ok vaihtaa ruokalajia. Tai pitää vaan vähän aikaa ruokalepoa. Mut joo. Mitä mieltä te olette itse tästä aiheesta, että onko teillä jotain sellaisia harrastuksia, joita te olette aikaisemmin harrastanut, mutta ette enää harrasta? Mulla tosiaan se blokkaus, se on yksi semmoinen pitkäaikainen harrastus, jota mulla pitkään oli. Mä oon myös harrastanut historiallista tanssia, eli niinku semmoisia keskiaikaisia ja sitä uudempia tansseja, joita on tanssittu eri niin kuin aatelisto- ja kuninkaallisten hovien nyt piireissä. Sellaista mä joskus aikaisemmin harrastin, ja mä oon harrastanut larppausta, mitä mä en enää harrastakaan. Ja mitäköhän kaikkea muuta. Sellaisia asioita. Ja musta olisi kyllä tosi kiva tietää, että millaisia asioita te olette aikaisemmin harrastanut. Ja mitä kaikkea te harrastatte nyt? Että miten se teidän harrastus on muuttunut? Koska yleensä se tarve tai ne asiat, joita siitä omasta harrastuksesta haluaa saada irti, niin ne myös vähän sillä lailla niin muuttuu sitä mukaan, kun siihen harrastukseen pääsee niin kuin syvemmälle sisään. Että jos neulot, niin mitenkä sun asenne neuleharrastukseen on muuttunut tässä neuleharrastuksen kehittyessä? Musta olisi tosi kiinnostavaa niin kuin tietää, että onko se lähtenyt semmoisesta, minä haluan oppia tekemään jotain hyödyllistä tai tarpeellista, ja sitten sen jälkeen siihen on tullut lisää monipuolistumista. Tai onko se ollut sillä, että nyt on lähtenyt liikkeelle sillä, että kaikki mulle kiitos heti, ja sen jälkeen on todennut, että en mä itse asiassa oikeastaan olekaan niin kiinnostunut enää tästä aspektista. Ja sitten se niin kuin on tavallaan terävöitynyt se oma semmoinen tapa harrastaa. Mut joo, kertokaa mulle näitä asioita, musta on äärimmäisen mielenkiintoista tietää. Mut hei, tämän tyyppisiä. Muistakaa aina, että harrastaminen on vapaaehtoista. Tän on tarkoitus olla kuitenkin kivaa. Ja kukaan ei voi pakottaa harrastamaan, jos ei halua. Aikuiset ihmiset tekee valintansa itse. Noniin, kuunnellaan taas. Noniin, moi moi!